hyvää aamupäivää. Ollaan hieman aikataulusta myöhässä. Lounas odottaa, mutta maltetaan vielä sen verran. Eli olen István Kecskemétiä, Kansallisarkiston yhden sektorin sektorijohtaja. Meidän sektori vastaa arkistolaitoksen aineistojen digitoinnista, konservoinnista ja säilyvyyden varmistamisesta. Pyydettiin puheenvuoroa digitoitujen kartta-aineistojen georeferoinnista. Aihe on erittäin mielenkiintoinen, meille kylläkin varsin uusi aihe. Tässä heti täytyy myöntää, että ollaan hieman jäljessä muita muistiorganisaatioita, varsinkin muiden läntisten maiden muistiorganisaatioita. Mutta hyvällä tuurilla kiritään ja tullaan perässä ja vaikka mennään ohikin muiden. Lähtötilanne karttojen osalta saattaa joskus olla tämän kaltainen. Ja tässä on yksi arkistolaitoksen kokoelmiin kuuluva fragmentti. Se on kääröinä karttoja tai piirustuksia tai molempia. Ja voitte helposti ymmärtää, että ennen kuin nämä aineistot on digitoitu ja käytettävissä sähköisessä muodossa, niin siihen tarvitaan paljon työtä ja menee melkoinen tovi. Tässä on tylsä kaaviokuva digitoinnin kokonaisuudesta, mutta on hyvä ymmärtää, että digitointi ei kuitenkaan ole mikään yksinkertainen kokonaisuus. Äskeisestä esitelmästä voitiin vetää johtopäätöksiä, että pidittäminen on periaatteessa yksinkertaista, mutta ei se kuitenkaan ole yksinkertaista. Ihan samalla tavalla digitointikaan ei ole aivan yksinkertaista ja varsin paljon erilaisia työvaiheita tähän koko prosessiin sisältyy. Ihan lyhyesti, jos käyn tätä kokonaisuutta läpi, niin meillä on alkuperäisiä kokoelmia, jotka pitää luetteloida, järjestellä, syöttää niiden metatiedot arkistotietokantaan. Meillä on yhä käytössä VAKKA-arkistotietokanta. Muutaman vuoden kuluttua meillä on uusi AHA-arkistotietokanta käytössä, joka todennäköisesti vielä entisestään parantaa aineistojen löydettävyyttä ja käytettävyyttä. Alkuperäiselle aineistolle, varsinkin kartta-aineistolle, tarvitaan konservointitoimenpiteitä ja aineistojen suojaamista. Ja nämä vaiheet täytyy aina ehdottomasti toteuttaa ennen kuin aineistoa päästään digitoimaan. Digitoiminen ei tarkoita pelkästään skannausta, eli se ei ole pelkästään napin painamista. Skannauksen pläjäys nykyisillä laitteilla on melko nopea toiminto, mutta sitä seuraa sitten pitkä tekninen ketju, jotta aineistot ovat, digitaaliset aineistot ovat oikeassa muodossaan siirtyneet meidän digitaaliarkistoon, jossa sitten sijaitsevat talletiedostot, joita säilytetään, ja käyttötiedostot, joita katsellaan. Tänne on vielä lisätty tämmöinen digitaaliarkiston sisältötaso. Tällä hetkellä, kun digitoiduille asiakirja-aineistolle tehdään hakemistoja, puhutaan indeksoinnista, niin ne hakemistot sijoitetaan digitaaliarkistoon. Tulevaisuudessa ne tullaan sijoittamaan tänne AHA-arkistotietokantaan. Tässä on tämmöinen välivaihe, jotta me pystytään tuottamaan hakemistoja, jotka parantaa esimerkiksi seurakuntien aineistojen, henkikirjojen tai tuomiokirjojen käytettävyyttä. Tähän kaaviokuvaan on lisätty georeferointiosuus, joka meillä tällä hetkellä ei vielä ole toiminnassa, mutta on tavoitteena, että se jossain vaiheessa saadaan osaksi tätä prosessikokonaisuutta. Sitten kun lähdetään miettimään arkistoaineistojen käytettävyyttä, niin on pakko lähteä liikkeelle tästä arkistomuodostushierarkia-käsitteestä. Se on usein sellainen, joka hankaloittaa
ainakin uuden aineistokäyttäjän taivalta. Meillä arkistot muodostuvat. Käsite nimeltä arkiston muodostaja on taho, joka muodostaa arkistoja, jonka toiminnasta seuraa, että arkistoja syntyy. Ja hierarkia jatkuu sitten pienemmälle tasolle. Arkistomuodostajalla on useita arkistoja, useita sarjoja, ja sarjoissa on sitten arkistoyksiköitä. Ja nämä arkistoyksiköt on tällä hetkellä Vakka-arkistotietokannassa se pienin taso. Asiakirjataso on arkistoyksikön sisällä oleva vielä alempi, pienempi taso, jolle näitä indeksejä, hakemistoja tehdään. Ja niin kuin sanoin, niin tulevaisuudessa AHA-arkistotietokannassa on myöskin tämä asiakirjataso ja sen metatiedot. Tässä on yhtenä esimerkkinä rakennushallituksen piirustuskokoelman majakkakokoelma. Miten sitten digitoituja kartta-aineistoja löytää? Ne on tietysti useita eri tapoja meidän tietokannoista niitä hakea ja etsiä. Usein asiakkaat menee suoraan digitaaliarkistoon. Täytyy arkistolaitoksen edustajana myöntää, että digitaaliarkiston oma sanahaku on ehkä jäänyt ajasta jälkeen. Sitä ei ole kehitetty moneen vuoteen ja ehkä sen perusteella ei ihan helpoiten löydä hakemaansa. Digitaaliarkiston sivuilla tuossa näkyvässä osoitteessa on tämmöinen puunäkymä, jossa on arkistomuodostajakohtaisesti aakkosjärjestyksessä kaikki ne arkistomuodostajat, joiden kokoelmista joitain osia on digitoitu. Sieltä on nostanut esille maanmittaushallituksen karttakokoelmia. Ne on ehkä meidän merkittävimpiä historiallisia karttakokoelmia. Ja tämän hierarkian perusteella pystyy, jos aineistoja tuntee ja tietää, mihin kokoelmaan tietyt aineistot kuuluu, tätä kautta pystyy löytämään aineistoja ihan mukavasti. Se edellyttää, että tuntee meidän aineistot aika hyvin. Kun itse vastaan digitoinnista ja meillä digitoidaan digitointiohjelman pohjalta aineistoja, myöskin asiakastilausten pohjalta maksullisena palveluna, niin viikoittain tulee miellyttäviä yllätyksiä, kun itse käyn digitaaliarkistossa ja katson, mitä sinne on ilmaantunut viimeisen viikon aikana tai muuten sattumalta löydän sieltä jotain miellyttävää, jota en ole aiemmin tiennyt, että meidän kokoelmissa niitä on. 6 vuoden työkokemus ei vielä ihan riitä siihen, että tuntisi kokoelmat kovin hyvin. Jotain muuta keinoa siis pitää olla, jotta löytäisi meidän aineistoja. Hakusanalla vihti voi löytää meidän kartta-aineistoja. Tosin sana vihti on vuosisatojen aikana kirjoitettu ainakin näillä 5 eri tavalla, joista nuo 2 viimeisintä punaisella kirjoitettua on ne nykyisin käytössä olevat. Ja hyvin tiedän, kun vihdin Jokikunnalla asun, hyvin tiedän, että näistä tässä kuvassa näkyvistä kokoelmista löytyy Vihdin Jokikunnan karttoja. Kuitenkaan mitään kattavaa hakua tietyn paikkakunnan karttakokoelmista ei voi tehdä digitaaliarkiston kautta, eikä myöskään Vakka-arkistotietokannan kautta kovin helposti. Meillä on melko tuore astia, tilaus- ja hakupalvelu, jonka kautta sitten hakusanalla vihti löytää selkeästi paremmin digitoituja aineistoja tai digitoimattomiakin aineistoja. Tässä hakusanalla vihti löytyi 1188 osumaa. Kun rajataan digitoituihin aineistoihin, niin löytyy 100 osumaa. Tätä kautta niihin 100 digitoituun vihtiä koskevaan kartta-aineistoon pääsee käsiksi. Tietenkin edellyttää sen, että siinä kartan metatiedoissa lukee vihti. Sitten voi olla vihtiä koskevia karttoja, joissa lukee Lohja, Luuju, Pusula tai ihan jotain muuta. Ja ne eivät löydy sitten hakusanalla vihti, vihtis ja niin edelleen.
Toivotaan, että tekniikka toimii. Viime keväänä yhdysvaltalaisen Fulbright-stipendiaatti Leslie Kadishin kanssa yhteistyössä toteutimme tämmöisen karttapohjaisen aineistohaun, joka on olemassa yhä edelleen meidän verkkosivuilla. Tänne tuotiin muutama esimerkki Senaatin kartastojen kokoelmista. Kun sanahaku on vaikea tapa löytää karttoja, niin ehkä historialliset kartat täytyy saada kohdennettua karttalehdelle. Se on aika loogista. Karttalehden maantieteellisellä haulla on sitten helpompi löytää kartta-aineistoja. Toinen tapa, mitä tässä on pilotoitu, on liittää digitaaliarkistossa olevat digitoidut karttalehdet tämmöiseen yleissilmäyslehteen. Nyt jos hyvä tuuri käy, niin päästään ja päästiinkin Vihdin jokikunnan karttalehdelle. Täällä on Vihdin jokikunnan kylä ja Vihdin kirkonkylä jää tänne. Se jää tähän juuri näkyviin karttalehden reunaan. Eli tämä on yksi helppo tapa saada kartat vietyä kartalle. Toinen tapa viedä kartat kartalle vähän laajemmassa mittakaavassa on käyttää kaupallista palvelua apuna. Tässä tapauksessa Google Earth-palvelua. Jos tekniikka toimii, niin sukellamme avaruudesta Helsinkiin. Näin. Koitetaanpa hieman zoomata tänne. Päästään tänne päin Helsinkiä, missä olemme parhaillaan. Tässä on ideana on se, että saadaan häivytettyä vanhaa karttaa, näytettyä sitä päällekkäin uuden kartan päällä, tässä tapauksessa satelliittikuvan päällä. Tässä näkyy se muutos, mitä 1870-luvun kaupunkikuvasta tähän päivään on tapahtunut, varsinkin tällä Sörnäisten alueella. Kaupunkikuva on muuttunut huomattavasti. Voimme lähteä Suomen Turkuun napin painalluksella ja päätyä Aurajoen rantaan tai yhtä lailla Tampereelle. Se, että kartat voidaan liittää modernin kartan tai satelliittikuvan päälle, se jo edellyttää oikaisua eli georeferointia. Tuo oli meidän keväällä tekemä pilotti ja se, mikä meillä on toiveena ja tavoitetilana, liittyy sitten kotimaisiin karttapalvelujärjestelmiin. Kaupalliset karttapalvelut ei ehkä kuitenkaan valtiolaitokselle, muistiorganisaatiolle ole parhaita ratkaisuja. Ja meillä tavoitteena on tukeutua maanmittauslaitoksen paikkatietoikkunapalveluun. Tässä on venäläisestä topografikartasta Vihdin jokikunnan kylää, jossa suurin piirtein tuossa kohtaa sijaitsee saunani, joka nyt näkyy tässä maanmittauslaitoksen paikkatietoikkunassa palvelusta otetusta kuvasta. Tuo pieni rakennus tuossa on meidän pihasauna. Ja paikkatietoikkunan
ideana on se, että täällä on, tässä kuvassa nyt ei näy, mutta täällä on, täältä voidaan valita lukuisia eri karttatasoja, joita osin tuottaa maanmittauslaitos, osin muut palveluntarjoajat. Ja historiallisia karttoja siellä vielä ei ole. Meillä niitä on runsaat 1 000 000 kappaletta ja tavoitteena on saada osa niistä tänne paikkatietoikkunapalveluun modernin kartan kanssa päälle. Ja vielähän meillä ei siellä ole yhtään, kun mä joudun näyttämään tätä karvalakkiversiota. Mutta tuosta Google-kuvasta, Google Earth-näytteestä voitte päätellä, että tässä paikkatietoikkunapalvelussa myöskin on tämä kuvien häivyttäminen, että kahta kuvaa, useampaakin karttakerrostumaa, karttatasoa voi näyttää päällekkäin ja häivyttää. Saada esille vanha ja uusi yhtä aikaa. Ja todeta, miten rakennuskanta on muuttunut, miten tiestö on muuttunut, mahdollisesti vesistöt on muuttuneet. Länsinaapurin yksi ratkaisu on tukeutua Googlen karttaan, karttapohjaan. Ihan hyvä ratkaisu sinänsä, mutta tietenkään ei koskaan tiedä, kuinka kauan Google ylläpitää karttojansa, mutta todennäköisesti ihan pitkäänkin, mutta tässä on Ruotsin valtion arkisto on digitoinut omat maakirjakarttansa. Meiltä löytyy myös samoja maakirjakarttoja. Ja Ruotsissa ne on viety 1 koordinaatin avulla kartalle. Kun karttaa zoomaa, niin jokaisesta punaisesta nuolesta löytyy linkki lopulta sitten tähän karttakuvaan ja siitä selkokielellä kirjoitettuun tekstiin. Aika hyvä palvelu. Suoraan kartalta pääsee sen paikkakunnan historialliseen maakirjakarttaan. No, tuosta kuvasta voi jo päätellä, että maakirjakarttoja on käytännössä jokseenkin mahdoton georeferoida, eli viedä karttapohjaan, moderniin karttapohjaan. Tässä on esimerkki arkistolaitoksen kokoelmien maakirjakartasta Alasatakunnan Huittisten pitäjän tietyn tilan maakirjakartta selostuksineen. Ja tämmöistä pientä karttakuvaa ei käytännössä kannata lähteä oikaisemaan, vaan tämä kannattaa linkittää karttapohjaan samaan kaltaisesti kuin mitä Ruotsissa on tehty. Tässä on kuvakaappaus paikkatietoikkunasta ja siinä museoviraston palvelusta otettu rakennusperinnekohde. Eli täältä, tässä palvelussa voi valita tasoja, tuoda niitä päällekkäin ja sitten vielä tallentaa nämä päällekkäin tuodut kuvat omaan käyttöön. Tässä on paikkatietoikkunasta Kruunuhan peruskartta, johon on rakennuskantaa tuotu, muistaakseni Helsingin kaupungin palveluista. Yhtenä haaveena on linkittää tähän näkymään Kruunuhan arvokiinteistöt meidän rakennushallituksen toisen piirustuskokoelman aineistoista. Se olisi jo varsin hyvää palvelua. Klikkaa jotain taloa, niin ruudulla näkyy siitä kokoelma rakennuspiirustuksia. Tässä vielä lyhennetty kaaviokuva siitä, miltä tämä prosessi tulisi näyttämään. Eli tässä tämä alkuosa on tätä meidän normaalia nykyistä prosessia. Digitoituja karttatiedostoja täytyy valmistella, jotta ne voidaan oikaista käytännössä rajaamista ja ehkä jotain muita pieniä toimenpiteitä. Sen jälkeen ne voidaan oikaista, georeferoida. Tässä yhtenä ajatuksena on ainakin jossain mittakaavassa talkoistaa tätä georeferointia. Ja silloin tarvitaan avoimeen lähdekoodiin pohjautuva oikaisuohjelma. Niitä on olemassa, ilmaisia, verkosta ladattavia. Ne muutamat ohjelmat, mitä me itse olen käyttänyt tässä kesän jälkeen, niin ne on aika
työläitä käyttää. Hyvin monipuolisia, monimutkaisia, vähän liiankin monimutkaisia tähän yksinkertaiseen käyttötarkoitukseen. Pyritään etsimään semmoinen avoimen lähdekoodin ohjelma, jonka vapaaehtoiset voivat ladata omalle koneelleen ja sitten käyttää meidän karttojen oikaisuun. Sen lisäksi meidän tulee rakentaa rajapintapalvelin, josta sitten nämä oikaistut kuvat siirtyvät esimerkiksi Maanmittauslaitoksen paikkatietoikkunapalveluun. Tämä vaatii paljon selvittelyä, uutta osaamista, jonkin verran henkilökuntapanosta, jonkin verran resursseja tänne järjestelmäpuolelle. Ja jos yleisöllä on hyviä ideoita, miten toteuttaa, miten resurssoida ja mistä hakea resursseja, niin otamme kyllä ilolla vastaan. Ja loppuhuipennukseksi. Rapakon takana Minnesotassa löytyy Finland-niminen kylä. Tässä karttapalvelussa sekä alkuperäisiä ja historiallisia karttoja on oikaistu ja viety tämän karttapohjan päälle, mutta myöskin kuvia on linkitetty tähän karttapohjaan. Eli tuosta saadaan Haverin perheen perhekuva ja kotinäkymä. Kuvan voi siitä suurentaa ja tallentaa omalle koneelle. Varsin hyvää palvelua. Kiitoksia. Jyväskylän maakunta-arkisto on kysynyt, että vektoroidaanko kartat ennen asemointia vai pidetäänkö rasterimuodossaan. Ja sikäli kun itse olen näitä karttaoikaisuja tehnyt, niin pidetään rasterimuodossa, ei vektoroida. Ja sitten kysytään myöskin, että montako asemointipistettä käytetään kartan asettamisessa karttapohjalle. Tietenkin mitä enemmän niitä karttapisteitä on, niin sen tarkempaa. Että 3-4 pistettä ei välttämättä riitä. Että se mitä itse on tehnyt, niin pyrin johonkin noin 10 karttapisteeseen, jos vaan mahdollista. Hyvin tietenkin pitää käyttää harkintaa, kun valitsee niitä karttapisteitä historiallisesta kartasta ja modernista kartasta, että ne todellakin vastaa toisiaan. Aina rakennuksetkaan ei vastaa sijoituspaikkaa vanhassa ja uudessa kartassa, eikä myöskään kaikki luonnonmuodostelmat, mutta jotain varmuudella samaa löytyy ja niihin sitten pitää kohdistaa nämä kohdistuspisteet. Yksi kysymys jäi mieleen tuosta esityksestä se, että näytit karttoja, nyt kyllä nämä ruotsalaisia vanhoja karttoja ja sitten siellä oli kumminkin selväkieliseksi saatu se teksti, mikä oli käsikirjoitettu. Millä tekniikalla se oli tehty? Se oli täysin manuaalisesti luettu. Henkilö, joka osaa lukea vanhoja käsialoja, oli lukenut ja kirjoittanut sen yksi yhteen siinä asussa, kun se on aikoinaan kirjoitettu.